Side to side to tell my trouble come alive. Can't wait the sun is shining, lift the sails and follow my own tide. Yeah. And there's a screaming in there, I'm telling me to leave. Escape and restart all. Tervehdys ihmiset ja hyvää karanteeniaikaa kaikille. Keskitytään nyt näissä videoissa tämän karanteenin ajan niin ihan näihin lähiretkikohteisiin ja tänään kohteena olisi Viikin arboreettum, missä en ole koskaan käynyt. Niin lähdetään tutustumaan siihen. Sitten täällä Viikissä on sellainen parinkymmenen metsäkauriin lauma tässä Viikin alueella. Niin yritetään etsiä niitä ja kuvailla niitä hetki tossa. Ja tietysti kun huhtikuussa ollaan, niin myös muuttolintuja on paljon. Niin keskitytään myös etsimään mahdollisimman monta lintulajia tossa. Mutta ei mitään, hypätään fillarin selkeään ja lähdetään tutustumaan Viikin arboreettumiin ja mitä tää Helsingin kaupungin lähiretkeily meille tarjoaa. Tervetuloa mukaan! Näistä pareista asettu tähän 2011 tähän Viikin alueelle. Normaalisti ne on kulkenut tästä vaan läpi ja ohi, mutta siitä asti täällä on nyt ollut 9 vuotta metsäkauriita tässä alueella ja niitä se parinkymmenen pään lauma tässä pyörii. Ja tää Viikin alue on varmaan niille aika otollinen, niille ei ollut mitään syytä sillä parilla, joka tähän asettui, niin poistuu. Että tässä on niin paljon vaihtelevaa metsää ja nämä yliopiston koetilan pellot ja kaikkinensa täällä on 300 hehtaaria yhtenäistä aluetta niille puuhamaaksi. Paljon löytyy lehti- ja havupuiden versoja, mitä ne syö ja sitten toi Helsingin Stara tarjoaa niille talviruokintapaikan tuolla Herttoniemen päässä. Se talviruokintakin on niiden kohdalla hoidossa ihmisen toimesta. Ja ne on niin tottuneita ihmisiä, ne saa aika rauhassa nää pelloilla olla. Et ainoa uhka niille oikeastaan on vapaana juoksevat koirat. Koirat ja sitten tietysti liikenne, kun ne kuitenkin liikkuu tässä jonkun verran. Tuossa Kehä Ykkösen yli menee sellainen maisemasilta, mikä on ihan vartavasten eläinten liikkumiseen tehtykin, että ne pääsee liikkumaan täällä Helsingin ruuhkaisilla alueilla metsästä toiseen.
home to find where she belongs. Her mother's scared to leave her all alone. But she got time and she knows what to figure out. The scene in a dream, place where it seems that love will come out. So don't stay, you'll regret it all too much. Just wait, I will find you someday. So the same, yeah, she does not know. Everything she got from her. You got time and you know what to figure out. The scene in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, read it all too much. Just wait, I will find you someday. Eli tää Viikin arboretum sijaitsee täällä Helsingin suurimman luonnonsuojelualueen eli vanhan kaupunginlahden kupeessa. Ja toi sana arboretum viittaa siis puulajien kokoelma. Tämä on perustettu vuonna 1969 tutkimus- ja opetustarkoituksiin. Ja tämän pinta-ala on 23 hehtaaria. Ja täällä Viikin arboretumin kasvikokoelmissa on edustettuna erilaisia kotoperäisiä lajeja ja eksoottisia puita, pensaita ja puuvartisia köynnöksiä. Kaikkinensa täällä on 250 eri puu- tai kasvilajia tässä alueella. Viikin arboretumin tehtävänä on toimia oppimisympäristönä sekä ulkoilu- ja virkistysalueena ja tarjota mahdollisuuksia tutkimuksen tekemiseen. Joo, niin kuin on kertonut, että toi Lammassaari on ehkä ollut sellainen mun Helsingin sielun maisema, niin tästä naapuristahan löytyikin ihan loistava kohde kanssa. Tämä Viikin arboretum on ollut kyllä kokemisen arvoinen paikka, jos et ole vielä käynyt, niin tuuhan tutustu. Lintujen kevätmuutto on nyt kovas vauhdissa, niin tosi paljon näkynyt tuossa eri lintuja pitkin päivää. On ollut hieno vaan istua ja katella niitä ja ihmetellä maailman menoa. Mut kaiken kaikkiaan ihan huikeen siisti päivä ollut tässä. Oli siisti nähdä noi metsäkauriit tossa noin. Aurinko on paistanut ja on lämmintä. Ja joo, vaikka meidät nyt on teljetty tänne Uudellemaalle nyt karanteeniin, niin onneksi Helsingistä löytyy paljon luontokohteita ihan tästä lähituntumasta. Lähdetään veistelemään jostain luontokohteesta uutta videota tämän jälkeen. Nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Moi!